Heipä hei, Remo täällä, ja tämä on pitkästä aikaa niin sanotusti tämmönen enemmän tai vähemmän statsien ympärille keskittyvä video, jossa otetaan vähän yleiskatsausta siihen, että millaisessa tilassa tämän pelin statsien luotettavuus oikein on HUTin suhteen. Mähän on tästä puhunut aikaisemminkin jo NHL 16 tultaessa tämmöisellä hauskalla videolla, mutta nyt kun tässä on vierähtänyt aikaa jonkin sen verran, niin mietin, että pitäisi vähän tehdä tämmöistä päivitystä myös NHL 17 osalta myös tässä vaiheessa, että mitä on koettu, mitä on nähty ja mitä tullaan näkemään myös jatkossakin. Itse asiassa yllättävän suuri osa tämän videon asioista on jossain muodossa käyty aikaisemminkin tai on varmaankin joidenkin katsojien tiedossa, mutta jos näin ei tule olemaan, niin no, minähän olen täällä vain valaisemassa teitä tietyistä pikkuisista yksityiskohdista, mitkä tietysti minua häiritsevät hyvinkin paljon, mahdollisesti, todennäköisesti, luultavasti paljon enemmän kuin suurinta osaa katsojista. Elikkäs näin ydinsanoma, mitä mulla nyt on tässä sanottavana, on se, että tässä Hockey Ultimate-tiimissä, tässä loistavassa pelimuodossa, jossa usein tulee mietittyä erilaisia pelaajavalintoja, millä keinoilla voisi parantaa oman joukkueensa suorittamiskykyä. Useimmat miettii sitä enemmänkin ihan vaan niiden nimien kautta, että ketä pelaaja haluaa tai on varaa ottaa joukkueensa, josta vaan niinku yleensä tykkää tai muuta, mutta minä kaikessa analyyttisyydessäni yleensä turvaudun vaan semmoisiin pelaajiin, jotka on optimaalisia, elikkä tosi hyviä, mutta suhteessa myös tosi halpoja. Hintalaatusuhde on mulle aika tärkeetä ennen kaikkea. Ja kun näitä kortteja velloo täällä, näitä tuhansittain ja tuhansittain, tietysti kalleimpia ja hyviä, niistä nyt on paljon vähemmän, mutta kuitenkin, niin miten ihmeessä mä voin tehdä ne valinnat, että ketkä on oikeesti kaikista optimaalisimpia pelaajia? Tietysti siinä voi käyttää pieniä apuvälineitä, mutta kaikista olennaisin asia on tiedostaa, että välttämättä sillä, mitä siinä kortin edessä lukee, kokonaisuus ja noin alakategoriat, statsit, korttistatsit, joita on 5 kappaletta, ei välttämättä pidä oikein paikkaansa. Mä neuvosin teitä olemaan kiinnittämättä mitään huomiota niiden pelaajien kokonaisuuksiin HUTissa, koska se, miten kokonaisuus on määritelty näille pelaajille, on niin vajavainen, niin puutteellinen, niin mitään sanomaton, että on suorastaan hävettävää, että tällä meiningillä mennään jo toista vuotta putkeen HUTin osalta. Jo viime vuonna EA, heidän live-tiiminsä tarkallisemmin ottaen, teki aivan liikaa turhaa työtä, jotta ne saisi tämän tuhoon tuomitun ajatuksen toimimaan, eli HUT-pelaajien kokonaisuuden näyttäminen 5 statsin noiden alakategorioiden keskiarvona. Tämä kokonaisuuden määrittelyn vaihtaminen takaisin keskiarvoksi noista 5 oli varmaankin huonoin päätös, mitä pystyi tekemään. Mutta se tehtiin, koska se oli samalla laiska. Ja tästä on puhuttu myös aikaisemmin. Mun täytyy tässä vielä sanoa, että tää on oikeesti todella vaikea niinku työstää tämmöstä järkevän olosta kokonaisuutta tän aiheen ympärille. Että mä ymmärrän, että miksi tietyissä vaiheissa tää saattaa kuulostaa mun sanomiset vähän epäjohdonmukaiselta, mutta toivottavasti kestätte tän. Tää kuitenkin tulee ihan lennosta. Mä en oo kirjoittanut mitään ylös, että mitä mun pitäisi tässä sanoa, vaan tää tulee ihan improlla. Mutta niille, jotka ei ole asiasta tietoisia, niin pitää oikeesti tehdä vähän taustoitusta. Elikkä NHL 14 ja NHL 15. Hockey Ultimate-tiimissä korttien kokonaisuudet määriteltiin samalla tavalla kuin miten ne määriteltiin HUTin ulkopuolella. Rostereissa, BGM:ssä, online versuksessa. HUT-korteilla oli lähtökohtaisesti samat kokonaisuudet kuin mitä muuallakin pelissä. Eli se määriteltiin samalla tavalla käyttämällä menukokonaisuutta, jonka täydellisen laskukaavan mä löysin tossa reilu kuukausi sitten. Ja ne, jotka jotain siitä videosta muistavat, niin muistavat varmaankin, että se on aika monimutkaisesti määritelty se menukokonaisuus. Ja senpä osalta myös samalla tää HUT-korttien kokonaisuuskin oli samalla määritelty, joten sinällään sekin oli siis aika monimutkaisen
laskentatyön takana, näin siis normaalin pelin pelaajan näkökulmasta. Mutta siinä oli pienet ongelmat EA:n mielestä. Nimittäin se haittasi lievästi tämän pelin markkinointia, varsinkin HUTin suhteen. Se haittasi live-tiimin työskentelyä. Nimittäin EA:lle on ollut jo HUTin ensimmäisestä vuodesta lähtien tärkeää työstää erikoiskorttiversioita näistä pelaajistaan. Ja työstää niitä aika paljon. Työstää niitä todella paljon. Homma oikeastaan räjähti tuossa NHL 15 just nimenomaan. NHL 15, missä kokonaisuus peruskorteille määriteltiin vielä menukokonaisuuden puitteissa. Mutta NHL 15 siellä oli jotain Sidney Crosbya, joiden peruskorttikokonaisuus oli 96. Ja jos mietitään peruserikoiskorttien boostautumista, se meinasi, että Crosby voisi saada vain 3 eri laadullista erikoiskorttia. 97, 98 ja 99 kokonaisuuksinen kortti siihen päälle. Ja tää on loppujen lopuksi aika vähän. Joten niiden piti miettiä, miten ne sais noita pelaajien kokonaisuuksia pudotettua helposti, nopeasti ja vaivatta alaspäin. Silleen, että ne pystyis saamaan enemmän erikoiskorttiversioita vuoden mittaan, joiden kokonaisuus aina parantuisi siitä edellisestä. NHL 15, 98 Crosbya, kuinka monta niitä oli? 10? 10 eri korttia, joiden kaikkien statsit oli yhtä hyviä Sidney Crosbysta. Mutta niitä vaan tuli, koska ei niillä ollut oikein muita vaihtoehtoja. Just sen takia, koska pelaajien peruskortit oli jo valmiiksi niin hyviä. Siellä oli niin monta 94:stakin ja 93:sta esimerkiksi. Mut sit tullaan NHL 16, missä ne on yhtäkkiä muuttanut sitä, miten kokonaisuus määritellään nyt. Se onkin enää todella yksinkertaisesti. Vain noitten 5 lukeman keskiarvo. Tosin noilla 5 lukemalla on kertoimet, jotka tiedetään. Mutta kuitenkin. Keskiarvo. Ei mitään painotuksia kokonaisuudessa. Päällisin puolin, näennäisesti siis. Ja tämä tietysti loi sen vaikutelman, että live-tiimi oli jotenkin onnistunut. HUT-tiimi oli onnistunut tavoitteessaan. He pystyivät näin alentamaan parhaiden pelaajien kokonaisuuksia. Ja yhtäkkiä Sidney Crosbyn, eli pelin parhaimman kenttäpelaajan, HUTin peruskorteista kokonaisuus olikin enää 92, niin kuin myös tänä vuonna. Missä siis meni vikaan? Sallin, että tämän havainnollistuksen yhteydessä, että käytän vain NHL 17 HUTin esimerkkejä, koska 16 on vähän niinku kuollut ja kuopattu tässä vaiheessa. Mutta periaatteet on ihan täysin samat, koska mitään ei muutettu tultaessa NHL 16-17 statsien osalta. Näitä siis gameplayssä jotain muutettiin, mutta ei puuttuisi nyt siihen, vaan kerrotaan se yksinkertaisin ero, mikä on menukokonaisuuden ja ton keskiarvon välillä. Ja se sattuu olemaan sellainen, että tuo keskiarvo on keskiarvo niistä alakategorian statseista, jotka hyvin usein on aika lähellä toisiaan. On semmosiakin massapelaajia, joten statsit ei vaihtele yli yhdellä alakategorioiden sisällä, niin kuin tässä Wayne Simmons esimerkki. Ydinidea menukokonaisuudessa oli hajauttaa kokonaisuudet suuremmalle alueelle. Ja se tapahtui silleen, että keskimäärin, tää nyt on likiarvoilla kerrottu, mutta hyökkääjien alkuperäinen painotettu kokonaisuus, mikä niillä olisi, hajautettiin 1,8-kertaiseksi, puolustajilla 1,77-kertaiseksi ja maalivahdilla 1,6-kertaiseksi. Ne erot oli siksi vielä NHL 15 HUTissa kokonaisuuksien suhteen valtavia. Alimpana, heikoimpana kenttäpelaajana, joka jatko NHL 15-16, oli Jakub Hermann. Sen statseille ei tehty mitään, mutta sen kokonaisuus nousi 4-1-6-1 tämän takia. Myöskään parhaimmille pelaajille tietenkään ei mitenkään statseille juuri tehty mitään, mutta nekin siis laski. Tää tarkoitti siis sitä, että kun se hajautuskerroin otettiin menukokonaisuuden mukana pois, kaikki kokonaisuudet ikään kuin pakkautu yhteen. Niiden välillä tuli yllättävän vähän hajontaa. Erot näytti olevan tosi pieniä.
Ja sitten siinä oli se toinenkin juttu. Sen takia, koska kokonaisuus olisi nyt alakategorioiden keskiarvo, se meinaa sitä, että esim. Hyökkääjilläkin taklaaminen meinaisi yhtä paljon, merkkaisi yhtä paljon kuin esimerkiksi laukominen. Mutta menukokonaisuuden suhteen asia ei ollut niin. Menukokonaisuudessa laukominen on keskimäärin 16% kokonaisuudesta, kun fyysisyys vaan noin 10 suhteessa. Miten nyt yleensäkin voi ajatella silleen, että no jos on hyökkäjän pelipaikka, niin pitäisikö sen kokonaisuuteen vaikuttaa enemmän laukominen vai fyysisyys? Sitä se painottaminen on. Ja tätä kautta isot voimahyökkääjät, joilla on hyvä fyysisyys, mutta ei lähtökohtaisesti hyvä menukokonaisuus, ne hyöty tästä. Niitten keskiarvona laskettu kokonaisuus nousi suhteessa fyysisesti heikkoihin taitopelaajiin, kuten Johnny Gaudreauhin ja Patrick Kaneen. Mitä siinä kävikään sitten? Milan Lucicista sun muista tulikin kokonaisuudessa liian hyviä suhteessa näihin taitopelaajiin. Homma meni about näin. Kun HUT-tiimi oli tehnyt niitten kaikki ohjelmoinnit valmiiksi, että se kokonaisuus esitetään keskiarvona, että sitä ei enää muuteta, se on käsky. Niin sitten live-tiimi huomaa siellä jotain, mistä ne ei pitänyt. Ne huomas, että Patrick Kanen kokonaisuus esimerkiksi, ai perhana, sehän on keskiarvona vaan noin huono, kun sillä on tuo fyysisyys, taklaaminen noin heikko. Se laskee sitä aika paljolti. Mikä neuvoksi? Ja tässä tilanteessa live-tiimillä oli 2 vaihtoehtoa, ehkä jopa 3. Ensimmäinen vaihtoehto, he muokkaavat manuaalisesti näiden pelaajien kokonaisuuksia ja sitä kautta myös alakategorioiden arvoja. Sen lisäksi ne vois myös muokata noita itse yksityiskohtaisia ominaisuuksia. Ja jos ne olisi ollut fiksuja, ne olisi muokannut molempia. Mutta useimmille pelaajille näin ei käynyt, vaan ne koski vaan ja ainoastaan kokonaisuuteen ja noihin alakategorioihin. Ja live-tiimi teki hirveästi turhaa työtä tämän suhteen, muokkaamalla sadoittain pelaajia niille uudet kokonaisuudet tai alakategorioiden arvot summan mutikassa mututuntuma pohjalta ja teki ihan mitä ne halus. Ne olisi voinut ihan hyvin vaan antaa HUT-kokonaisuudelle samat kertoimet kuin mitä menukokonaisuudella alun perin oli, ilman sitä hajautusta. Silloin suhteet olisi pysynyt oikeina, tosin kokonaisuudet aika kasassa ja sumpussa vieläkin, mutta se olisi ollut niin helppoa suhteessa siihen, mitä me ollaan saatu tässä viimeiset 2 vuotta, koska mihin tämä on johtanut? Tämä on johtanut siihen, että useilla hyvillä pelaajilla niiden peruskorteilla sekä niiden erikoiskorttiversioilla on suhteessa heikommat yksityiskohtaiset ominaisuudet kuin tosi hyvillä heikkojen pelaajien erikoiskorteilla. Ja koska mä oon tiennyt tän jo pitkään, niin sitä kautta mä oon pystynyt analysoimaan mun joukkueeseen semmosia pelaajia, jotka on just näitä, että niillä on hyvä hintalaatusuhde ja ne on oikeesti parempia niiden yksityiskohtaisilta ominaisuuksiltaan, kuin mitä se HUT-kortti päällisin puolin näyttäisi. Näitä tämmöisiä esimerkkejä, niin niitä voi esitellä tässä. Esimerkiksi ihan yleisenä esimerkkinä tämä Mike Richards, mikä on kaikilla, niin eihän sen kokonaisuus pitäisi olla 95 ylipäätänsäkään. Miksi se on noin vähän? Mitä ihmettä? Sitten Justin Schultz. Millaiselta se näyttäisi, jos sen statsit olisi ihan täysin kuin mitä nuo yksityiskohtaiset ominaisuudet näyttäisi? Se näyttäisi tommoselta. Sitten jos otetaan Tuotio Aikkel käsittelyyn, niin mitenköhän ihmeessä sillä voi olla 98 laukaus, mutta yksikään sen laukomisominaisuuksista ei ole edes 98. Miten Sean Harkoffin kädet voi olla 88, kun sen oikeesti kaikki lukemat on tasa 90. Miten sen veto voi olla alle 90, kun kaikki laukomisessa on yli 90 tai 90? Tää koskee näköjään kaikkia sen statsia päällisin puoli. Ja oikeesti Horkov näyttäisikin paljon paremmalta. Entäs vielä Erik Staal? 89 expansion kortti. Aika halpa.
Miettikää, paljon se maksaisi, jos sen kokonaisuus näillä näkymin olisi se, mikä sen pitäisikin olla. Eli 91. Ja näitä esimerkkejä riittäisi vielä lisääkin. Chris Versteegin joulukortti. Brad Richardsin Winter Classic-kortti. Ja sitten toisessa päässä Luke Robitaille. Just mainittu Eichel, Connor McDavid, Joe Sakic, useimmat legendoista, useimmat hyvistä pelaajista ylipäätänsä, miten niistä onkin tehty liian hyviä suhteessa siihen, mitä ne pitäisi olla. Mikä on se tärkein syy, miksi tää pitää tiedostaa, niin on se, että pelaajien hinnat HUTissa riippuu kaikista eniten siitä, mikä niiden kokonaisuus on. Eniten kuin mistään muusta. Toki siihen vaikuttaa muitakin asioita, mutta tää on se ykkösprioriteetti, se kokonaisuus. Ja jos se kokonaisuus ei olekaan sitä, mikä sen suhteessa oikeastaan niin pitäisi olla, mielipiteestä ja näkökulmasta riippuen, niin se johtaa siihen, että marketin hintasuhteet on epätasapainossa ja sitä kautta niitä pystyy käyttämään hyväksi. Mikä on se yksi toinen paikka HUTissa, missä kokonaisuuden ja alakategorioiden riippuvuus toisistaan ja niin sitten paikkansa pitävyydestä näyttäytyy? No sen te näette, jos te meette pelaamaan. Yleensä nimittäin siinä valikossa te näette itsellenne, että paljon teidän HUT-joukkueen hyökkäys, puolustus ja maalivahtipeli oikein olisi. Ja nämä lukemat voi olla korkeintaan 99. Ja monilla huipputiimeillä ne yleensä on aina kenttäpelaamisen osalta molemmat 99. No se itsessään, että se loppuu se asteikko siihen 99 on tietysti myös yksi syy, miksi se ei oikein pidä paikkaansa, mutta toinen on se, että miten ylipäätään noi hyökkäys, puolustus ja maalivahtipeli HUT-joukkueelle lasketaan. Ja tässä kun mä esittelen tämän tavan, niin herää kysymys, että no nekin siis heittää sitä myötä, mitä niiden korttienkin lukemat heittää alakategorioiden osalta. Nimittäin HUT-joukkueen kokonaisuusarvioiden laskukaavat on seuraavat. Eli yksinkertaisesti, jos tämä menee vähän samalla tavalla kaikille pelipaikoille, mutta hyökkäyksessä summataan kaikki HUT-joukkueen kenttäpelaajien niistä HUT-korteissa, eli siinä kortin edessä näkyvät arvot luistroille, laukumiselle ja käsille yhteen, puolustajille lasketaan ne arvot taklaamiselle ja puolustukselle yhteen, ja maalivahdeille lasketaan ne kaikki 5 alakategorioiden arvot yhteen, ja niitä pidetään samanarvoisina siis tässä. Lasketaan ne yhteen, ja kerrotaan ne vaan kaikki niille ominaisilla kertoimella. Ja siitä se vaan saadaan. Hyökkäykselle tää luku on 0,02, puolustukselle 0,03, maalivahdille 0,105. Tää toisaalta menee myös silleen, että mä en tiedä tekeekö EA siten, että se laskee ensin sen keskiarvon noista kaikista summatuista arvoista ja sitten kertoo sen. Vai kertooko se jo alun perin sen tällä arvolla, koska näin se on yksinkertaisempaa. Jos EA käyttää se ekaksi keskiarvossa, niin sitten siinä olisi yksi turha vaihe lisää. Esimerkiksi hyökkäillä se voidaan noin kaikkien pelaajien luistelun laukomisen ja käsien arvot, niin voidaan ottaa niistä keskiarvo. Ja sitten se kertoa, mä nyt en muista, että oliko se 1,05 vai 1,08, mutta semmoisella kertoimella. Mutta ei teidän siitä tarvi välittää, koska tää on näin paljon yksinkertaisempaa. Ja just tämän takia, koska se riippuu niistä arvoista, mitä niissä korteissa näkyy, täysin, ainoastaan, eikä ollenkaan siitä, että mitä ne yksityiskohtaiset ominaisuudet näyttää, niin tätä mukaan se virhe, minkä se live-tiimi on aiheuttanut niissä korteissa, niissä lukemissa, mitä niissä korteissa niiden edessä lukee, niin ne tulee mukaan ja vaikuttaa sitä kautta myös siinä, että mikä teidän HUT-joukkueiden hyökkäyksen, puolustuksen ja maalivahtipelin arvosana oikein on. Ja sit kun se loppuu vielä siihen 99, niin siinäkin sitten näkee sen, että miten asiat on. Koska jos se pystyisi jatkuu sen 99 ulkopuolelle, siinä tulisi lisää eroja havaittavaksi niiden joukkueiden voimasuhteiden osalta. Esimerkiksi tässä näin nopeasti, niin tulipas katteleeksi tuota leaderboardilta tämmösen tunnetun tyypin, varmaan olette kuullut, Bacon Countryn. Aivan älyttömästä HUT-joukkueesta, joka ihan varmasti on se 99, kun on peliin menossa, niin hyökkäille, puolustajille kuin maalivahdeillekin. Mutta miten jos ne vois jatkua sen 99
yläpuolelle, niin paljon kuin esimerkiksi tämän Bacon Countryn hullun tiimin hyökkäys, puolustus ja maalivahtipeli oikein on, kun ne lasketaan autenttisilla kaavoilla. Nämä kuvat nyt oli otettu ennen kuin toi sen Dauti sai ton vuoden joukkuekortin ja se päivitty, mutta nyt kun se oli päivittynyt, niin laskin uudestaan ja sille tuli 102 hyökkäys, 101 puolustus ja 101 maalivahtipeli. Ja jos kaikkien pelaajien statsit on 99, niin mitäs se on silloin? Eli jos kaikkien pelaajien statsit HUT-kortin siis olisi 99, että sulla olisi noita 99 datsykkejä sen 20 kappaletta, pari niistä vaikka maalivahteina, niin hyökkäys ja puolustus voisi olla maksimissaan 106 ja maalivahtipeli 103. Itse asiassa tämä, että miten nämä HUT-joukkueiden hyökkäys, puolustus, maalivahtipeli lasketaan, oli oikeastaan vähän niin kuin motivaattori tälle videolle, että joku oikein kysyi sitä ja mä ajattelin, että sen esittäisi sitten näin tässä mukana. Mutta tämä loppuosa tästä videosta, niin mä haluaisin vähän avata jotain sitten pienempiä yksityiskohtia vähän satunnaisessa järjestyksessä. Ja mä teen sen käymällä vähän tiettyjä Reddit-postauksia läpi tässä. Eli Reddit-sivustolla niin on myös tämmönen HUT17 yhteisö olevinaan, jossa sitten tietysti kaikennäköisistä asioista keskustellaan. Ja siellä se menee vähän silleen, että kun jostain ei tiedä jotain, niin silloin se on kaikista mielenkiintoisinta. Ja jos se tieto on esillä, niin sitten sitä ei välttämättä edes uskota, vaan jääräpäisesti mennään sen mukaan, miltä on aiemminkin tuntunut. Tästä tulee nämä kaikki tunteet siitä, että pomppii ja huu, aistilt on olemassa ja palkat vaikuttaa joukkueen suorittamiseen ja peluutan huonoa kakkosmaalivahtia, niin voitan paremmin pelejä. Tämmöstä höpinää vaan. Ja tuolla Redditissäkin on aika ajoin ihmetelty sitä, että mistä ihmeestä tuo EA oikein mahtaa repiä noin lukemat tohon kortin eteen. Ja koska he siellä on päättänyt käyttää aikansa paljon järkevämmin silleen, että ne vaan miettii sitä asiaa silleen, että mites tää vois mennä. Tuosiko mitä mä oon tehnyt, että suoranaisesti tutkinut näitä asioita ja todennut, että näin ne menee. Joten toivottavasti osaatte nyt edes vähän englantia, kun mä tuun avaamaan näitä pieniä asioita, mitä mä oon huomannut sieltä sivustoilta. Elikkä siellä on ollut tämmönen yksi tyyppi, mikä on siis tehnyt aika pitkiä tämmösiä artikkeleita siitä, että miten nämä oikeesti toimii näitä. Nämä on siis jotkut todella vanhoja, jotenka varmasti asiat on siitä muuttunut suuntaan tai toiseen. Mutta mä oon ottanut tämän 4 tämmöstä esimerkkiä, että ensinnäkin tämmönen, että all upgrades are not created equally, jossa on kaiken näköisiä teorioita, mutta minä etenkin triggeröidyin tästä viimeisestä lauseesta, mikä täällä oli, että hän väittää, että HUT Plazassa on paljon väärin, jos kysyt minulta. Ja mitäköhän täällä HUT Plaza sitten loppujen lopuksi mahtaapa olla väärin, koska jos olette täällä viime aikoina kenties käyneet, niin täällä on tullut paljon kaikenlaisia lisäyksiä, kuten esimerkiksi tämmöinen hassun hauska menukokonaisuus. Ja arvatkaapas, miten se on tänne oikein mahtanut päätyä. Se on aito menukokonaisuus, siis mitä tästä pelistä voi laskea. Painotettu kokonaisuus, joka on se, mistä mä aikaisemmin puhuin sen osalta, että se on se, mikä sen kokonaisuuden olisi pitänyt olla, jos oltais lähetty sille reitille, että lasketaan kokonaisuudet ilman sitä niiden hajauttamista suuremmalle alueelle. Tää painotettu kokonaisuus on laskettu samoilla kertoimilla likimääräisesti kuin mitä tähän menukokonaisuuteen on käytetty. Sen lisäksi täältä löytyy HUT-statsien virhe. Paljonko se heittää tämä painotettu kokonaisuus suhteessa siihen, mikä sen pelaajan HUT-kokonaisuus on. Ja sitten täällä on vielä HUT-statsien keskiarvo, ominaisuuksien keskiarvo. Eli kuten huomataan, niin 98.2 ei pyöristy millään tavalla 99. Sitten täältä löytyy nämä kiekonkäsittely, laukuminen, luistelu, pelisilmä, puolustus, fyysisyys. Niillä on annettu nämä numeroarvot tähän. Ja nämä on ne legitit arvot, mitä niiden pitäiskin olla. Jos nämä, mitä tässä kortissakin lukee, luistelu, laukaus, käden, taklaaminen, puolustus, olisi laskettu sillä samalla kaavalla aina,
kuin mitä tähän peliin on alun perin ohjelmoitukin. Joten mitä esimerkkejä me käytettiin aiemmin? Me käytettiin tätä Horkoffia. Sillä on tässä näin painotettu kokonaisuus 92,1 hutstatsien virhe plus 2,1. Ja toi on aika iso virhe tässä kohtaa. Lisäksi tänne on tullut tämmönen kokonaan uusi palkki kuin kokonaisuudet. Ja täältä löytyy HUT-kokonaisuus, painotettu kokonaisuus, menukokonaisuus, sen lisäksi HUT-statsien arvot ja siihen päälle aito luistelu, aito laukominen, aito kädet, jos ne olisi laskettu, kuten mä sanoin, aina käyttämällä sitä samaa eksaktia kaavaa, ilman mitään pyörittelyä, ilman mitään virheitä, aina samat kaavat. Ja sitä kautta tänne tulee vähän erilaisia lukemia. Täältä löytyy HUT-statsien virhe, sillä pystyy etsimään. Se laitetaan miinus yhdeksästä miinus kakkoseen. Ja mitä täältä löytyykään? Täältä löytyy tosi vähän pelaaja, mutta täällä on joukossa ne, mitä vähän uumoltiinkin. Jack Eichel, Joe Sakic, Luke Robitaille, Jeremy Roenick, Ray Borg, Connor McDavid. Entäs jos mennään sitten toiseen suuntaan? Kolmosesta ysiin. Ja täältä löytyy huomattavasti enemmän pelaajia. Mut kärkipäässä Shea Weberin kaikki kortit, Mike Richards, koska sen kokonaisuus ylipäätänsäkin on pielessä, Chris Russellin totvikortti, Adam McQuaid. Mut jos otetaan kakkosesta kolmoseen, niin täältä löytyy nämä tutut jätkät, mitä just äskenkin katsottiin. Versteeg, Horkov, Erik Staal, Marian Hossa, Justin Schultz, näin esimerkkejä. Eli nämä on siinä toisessa päässä. Ja kuten huomaa, niiden virhe on vihreällä kuvastaen sitä, että ne on oikeasti parempia kuin mitä niiden HUT-kokonaisuus näyttää. Millä kortilla mahtaa olla suurin mahdollinen virhe? Täältä löytyy plus vitosen osalta vaan enää näin vähän kortteja. Ja kuten huomataan, niin plus 6,1 on Jonathan Erikssonilla. Joten katsotaan vähän tarkemmin, mistä nämä oikein mahtaa johtua. Kokonaisuus 79, painotettu kokonaisuus 85,1. Mut sit hetkinen. Hutstatsien keskiarvo 82,2, mutta kokonaisuus 79. EA teki näitä huomattavasti, kun ne lanseerasta 17 hutin. Eli ne otti jotain kortteja ja ne vaan niinku suoraan alensi sen kokonaisuutta. Mike Richards oli yksi näistä, koska Richardsin peruskorttikin on 79 kokonaisuus alun perin. Siksi sen joulukortin kokonaisuus on heikompi kuin mitä se keskiarvo väittää. Sen lisäksi, että sillä on toi miinus 3 suhteessa HUT-statsien keskiarvoon, niin sillä on vielä miinusta, kuten täältä nähdään, niin 2-2-1-2-1. Suhteessa niihin alakategorian statseihin, mitä sillä oikeasti pitäisi olla. Joten kuinka paljon nämä oikeasti heittelee? Jos me laitetaan painotettu kokonaisuus 85,5 86,4999, eli näiden pelaajien kokonaisuus HUTissa pitäisi olla 86 pyöristettynä. Mutta mitä me saadaan hakutuloksista? Me saadaan HUT-kokonaisuudeksi 88, Atkinson, Panarin, Eichel, McDavid. Isoja virheitä. Ja toisessa päässä me saadaan 80, Kevin, Klein, Jonathan Eriksson. Ja sitten niitä, mitä oikeasti aikaisemmastakin tiedettiin, eli Erik Staal tossa noin, löytyy vielä 84 joukosta. Ja jos vastaavasti mennään toiseen suuntaan, pistetään HUT-kokonaisuudeksi täältä. 94. Täältä löytyy varmasti heroja aika paljon. Jos tästä otetaan painotettu kokonaisuus, niin parhaimmillaan se on 97 Weberillä, Hedmanilla, Tavesillä ja heikoimmillaan Scott Melambi, Ryan Smith, Klesla, Redden ja Carsonin merkkipaalu 92. Näin isot ovat erot. Joten takas sinne Reddittiin. Tossa 3 kuukautta sitten tuli sitten puheenaiheeksi just nää Sakic, Versteeg and the fallacy of the ratings on front of the card, mikä oli huomattu myös täällä. Ja tässä vaiheessa niin, koska tää kyseinen herra niin
halusi niin kovasti tietää nämä kertoimet, millä nämä alakategoriat oikein lasketaan, niin mä annoin ne Twitterissä suoraan. Mutta tämä herran omat teoriat ovat niin vahvoja, että hän ei uskonut niitä, vaan jatkoi uskomista sitä, että näitä kaavoja ei ole selvitetty sun muuta hauskaa. Niin sitten tästä tuli, että I have been given the formulas by Hood Plaza a while ago, vaikka itse asiassa se sai ne muulta, mutta mä nyt en siinä vaiheessa suoranaisesti edustanut Hood Plazaa mitenkään, vaan kun tuli vaan maineeksi sen, että nämä kaavat on Hood Plazan luoman ohjelman avulla alun perin laskettu, niin siitähän se sitten lähti laukalle. Ja tässä tämä, I disagree that their formulas have cracked the code. Että se olisi täydellinen pronssi- ja hopeapelaajille, mutta on niin paljon pielessä kultakorttien suhteen, että se ei pysty luottamaan siihen, mikä on sinänsä vähän älytöntä. Koska justhan mä selitin teille tämän videon alussa, että mistä se johtuu, että asia on näin. Ne manuaalisesti muokkaa niitä. Ja toi väite, että se olisi kaikilla hopea- ja pronssikortteilla just tasan oikein, niin ei sekään itse asiassa pidä paikkaansa, koska on kaksi esimerkkiä, jossa tämä ei pidä paikkaansa. Toinen on Vladislav Kamenev, joka yllättäen ei ollut NHL 16 hutissa. Ja toinen on Brandon Montour, joka myöskään ei ollut alun perin 16 hutissa, mutta lisättiin sinne jälkikäteen. Ja kuten huomaatte, niin ei oikein vastaa todellisuutta, kuten tästä huomataan, mitä tuossa kortissa lukee. Painotettu kokonaisuus 81, mutta statsien virhe plus 2,7, vaikka kyseessä on HP-kortti. Sitten se jatku vielä, mitä muuta mahtaa olla, ja sitten Horkov ja Brad Richardsista vielä lisää juttua. Ja näihin vastaukset pystyy siis löytämään nyt täältä tämän Hutstatsien virheen avulla, mistä pystyy etsimään nämä ja analysoimaan sen, että millä tavalla ne oikein heittää niin sanotusti. Mutta näitä yleisiä pointteja, mitä mulle nousi mieleen tosta meiningistä tuolla Redditissä, niin siitä nyt tässä. Elikkä tässä oli tämmönen kommentti, jossa oli, että on olemassa joku piilotettu kaava, joka aiheuttaa legendoille korotetut kokonaisuudet. Ja tätä siis ei ollut olemassa, vaan EA vaan tietoisesti nosti noita pelaajien kokonaisuuksia, varsinkin legendoilla. Ja tää oli aika hälyttävää tuolla betassa, jossa ne legendat vähän niinku vuoti tuohon peliin. Koska kuten muistatte, niin betassa legendojen ominaisuudet oli hyvin erilaisia kuin mitä ne on nykyään, koska niitä muokattiin jälkikäteen paremmiksi. Betassa ja samalla myös NHL 16 vielä, niin Brett Hullihan näytti ihan hävyttämältä esimerkiksi. Mutta kuten tiedetään, niin ne vähän korjaalista, mutta eihän ne nyt siltikään vastaa vielä sitä, mitä nuo kortissa olevat numerot näyttää. Tästähän oli puhetta viime vuonna, vaikka millä mitalla näiden päivitettyjen legendojen suhteen. Ja sitten oli kommentti, että pitäisi vähän pelailla, eli niinku testata tuota pelaajan luomisominaisuutta. Ja sitten sieltä näkee, että on aika itsestäänselvää, että jos laittaa plus ykkösen kaikkiin ominaisuuksiin, niin se nostaa sitä kokonaisuutta enemmän kuin sen tasan yhden pykälän. Mistä mäkin ne annoin ne luvut aikaisemmin, eli hyökkäillä 1,28 ja niin edelleen. Ja itsessään se, että mä pyörin siellä pelaajaluontivalikossa, niin totta kai, sehän tää alun perin niinku ratkaski kokonaisuudessaan kaiken. Ja sitten tuli tää mietintä näistä kaavoista, että mitkä vaikuttaa missäkin alakategoriassa. Että esimerkiksi oli väitteitä tästä, että tasapaino on kerroin, joka vaikuttaa käsissä, laukomisessa ja luistelussa mukamassa. Mutta eihän tämä pidä paikkaansa, se vaikuttaa hutstatseissa vaan luistelussa ja taklaamisessa. Ja sitten tämä höpötys tässä, että paineensietokyky ja myös hyökkäystietoisuus vaikuttaisi noissa alakategoriassa, saattaa olla semmoista, että siltä voi tuntua, koska jos kattelee jotain hyviä kortteja vaan, eikä koko peliä, koko pelaista, hopeakortteja ja pronssikortteja, niin saattaa vaikuttaa siltä, että näin saattaisi olla, mutta eihän se näin ole, koska EA harvemmin koskee. Live-tiimi ei koske näihin hopea- ja pronssipelaajiin juuri ollenkaan suhteessa kultapelaajiin, niin sieltä tuloksia vertailemalla saa ne oikeat kaavat auki. Ja sitten tässä höpötystä, että conclusion, johtopäätös, että laukominen siihen vaikuttaisi myös paineensietokyky, hyökkäystietoisuus ja tasapaino tai voimakkuus. Ja tämähän nyt on ihan höpinää sinällänsä, että
Totta kai, gameplayissä kaikki ominaisuudet vaikuttaa jossain määrin. Riippuen siitä, missä asennossa on tai missä muutenkin, mutta nyt puhutaan vaan yksinkertaisesti noista statseista. Ei siitä, miten ne kaikki ominaisuudet on integroitu vaikuttamaan suhteessa toisiinsa gameplayissä, vaan ihan vaan siitä, että mitkä ominaisuudet vaikuttaa tiettyihin lukuihin. Tässä myös uskottiin, että tarkkuus ei todellakaan vaikuttaisi enempää kuin voimakkuus, että mukamas vaikuttaisi olevan juuri päinvastoin. Todellisuudessahan rannelaukauksen tarkkuus vaikuttaa 40% laukomiseen ja rannelaukauksen voima esim. 26%, mutta lämärillähän ne on samat, eli näin. Ja sitten tää puhe tästä, että olisi hienoa murtaa koodi ja löytää täydelliset kaavat, mutta ei ole pystynyt pääsemään sinne asti pelkällä päättelyllä. Sitten tästä puhe, että eräs arveli, että EA itse asiassa muuttaa ominaisuuksia itsestään HUD-korteissa, että he mukamas legitisti pudottavat reitingejä jokaisella kortilla joillain enemmän kuin muilla. Ja tämähän on yleinen vaikutus, joka syntyy siitä, että kaikki ominaisuudet, mitä nähdään HUDissa, kaikki noi alakategoriat, ne pyöristetään alaspäin lähtökohtaisesti peruskaavoilla. Elikkä tossa vois, jos toi laskettais legitisti, niin jonkun alakategorian perässä voisi olla desimaaleja vaikka 3 kappaletta. Taklaamisessa joku taklaaminen voi olla vaikka 85,992, niin se on silti 85, koska se pyöristyy aina siihen alas mentäessä lähimpään kokonaislukuun. Tästä myöhemmin joku toinen tyyppi postasi tämmösen, että tää alkaa näin, että olen aina ihmetellyt, että miksi keskiarvo kaikista ominaisuuksista ei ole linjassa pelaajan kokonaisuuden suhteen, mutta se ei ollut ikinä pystynyt selvittämään niitä painotuksia, mitä siinä on. Ja keskeisimmät kysymykset, mitä tämä herra kyseli tässä, että mikä on se täsmällinen painotus jokaisella ominaisuuksella kokonaisuuteen. Ja että perustuen niihin löydöksiin, mikä on se paras synergia HUDissa. Ja sitten toi viimeinenkin oli joku synergiaperusteinen, mutta ja tää herra teki sen just niinku tää homma pitikin tehdä, eli se meni sinne pelaajan luontiosastolle. Ja se listasi 3 juttua, että ensinnäkin kenttäpelaajat, joilla kaikki ominaisuudet oli asetettu 6-6, oli 50 kokonaisuus. Ja päällisin puolin tämähän on totta, mutta itse asiassa tarkallisemmin ottaen hyökkään kokonaisuus silloin 50,362 ja puolustajan 50,757. Ja tää jätkä teki testit vaan hyökkääjien osalta. Mutta kuitenkin mitä se löysi, oli jopa tämmönen luettelo. Että se teki Exceliin 2 taulukkoa, ja sitten se mittasi, että paljonko se kokonaisuus muuttui, kun se heitteli niitä numeroita välillä 36-99. Ja sitten siinä oli selitykset siinä, että tämä on EA Sportsin Overall Rating Assessment. Ja kuten tuosta huomataan, niin tuossa ei saatu vielä oikein eroa tässä tutkimuksessa noihin, että paljonko kunto ja aloitukset näin ollen oikein vaikuttaisi, kun niille oli laitettu se 0 siihen kivasti. Ja tässä näkyy vaan osa näistä, mutta sitten toisaalta siellä on rannelaukauksen tarkkuus ja syöttäminen 8. Mutta mitäs nämä lukemat nyt ihan tarkalleen ottaen sitten olivatkaan? Ja multa nämä tarkat lukemat kyllä löytyvät, että kuinka monta pykälää yhtä ominaisuutta pitää pelaajan luontiosastolla siirtää täsmälleen, että se kokonaisuus muuttuisi. Ja nehän näytti tämmöseltä, eli kuten huomataan, niin hyökkäjille ne mitä sai 0, niin aloituksia pitäisi siirtää melkein 200 pykälää, että se kokonaisuus siirtyisi. Ja sitten toisaalta kuntoa tasan 265 pykälää. Eniten pitäisi puolustajalla siirtää kurinalaisuutta 500 pykälää, että se kokonaisuus muuttuisi. Mutta toisaalta puolustustietoisuuteen tarvii vaan 1,9091 jotain, että siltä pohjalta. Ja maalivahdella lukemat on paljon yksinkertaisempia, että sieltä löytyy jopa tasalukuja yllättävän paljon. Ja kuten tästä huomataan, niin sijoitukset siinä, että mitkä vaikuttaa enemmän kuin muilla suhteessa puolustajan ja hyökkäjän kokonaisuuteen, ei siellä paljon eroja ole. Paitsi että puolustajalla rannelaukauksen tarkkuus vaikuttaa esimerkiksi huomattavasti vähemmän, samoin kiihtyvyys, samoin rannelaukauksen voimakin. Ja sitten toisaalta laukausten blokkaaminen vaikuttaa pakeilla taas yllättävän paljon suhteessa
hyökkääjiin. Mutta kuten nähdään tosta, niin onhan se nyt vähän hölmöä, että aloitukset esimerkiksi vaikuttaa puolustajilla jopa enemmän kuin hyökkääjillä. Sitten vielä yksi syy, mitä tulee mieleen tosta, että miksi mahdollisesti joillakin pelaajilla vähän eriskummalliset määrät tätä virhettä täällä, kuten joillain saattaa olla niinku ihan puhtaat nollat, niitä ei ole koskettu, niihin ei ole tehty mitään muutoksia. Ja sitten joilla on minus yksi, sitten on minus kaksi, sitten on minus yksi, sitten on plus yksi. Oho, mitäs ihmettä Bergeron, niin tää on ihan vaan niitä, että miten ne on kirjoittanut lukemiksi niille korteille. Live-tiimi on tehnyt nää, kuten sanottua, ihan miten ne haluaa. Mutta yksi syy tähän on myös se, että nämä ei alun perin ollut samanlaisia kuin mitä nyt. Nimittäin kauan sitten betassa, ja vielä siinä vaiheessa, kun tätä huttia oltiin vasta lanseeraamassa lopulliseen muotoon, niin pelaajien kortit ja yksityiskohtaiset ominaisuudet niin oli siinä vaiheessa vielä vähän erilaisia, mitä mä puhuin jo niistä betan legendoista. Mutta ne muokkas myös peruskortteja. Ja mä pystyn esittämään tän myös tässä vaiheessa vuotta, että miten tää oikein tapahtui, koska mulla on itse asiassa tallella joka ikinen betassa nähty pelaaja ja sen statsit, koska mä otin tästä videota joskus kauan sitten. Ja otetaan tässä semmonen esimerkki kuin tuo Artemi Panarinin kortti. Betassa se oli 87, okei. Okay. Mutta sitten ne länttäs sille plus ykkösen lisää, jostain syystä. Ja ne ei paljon yksityiskohtaisia ominaisuuksia muuttanut, paitsi itse asiassa lämärin tarkkuutta ja siihen plus 5, jahas. Ja tämähän olisi ollut vielä lähempänä totuutta, mutta jostain syystä ne päätti tehdä jotain ihmeellisiä viime hetken muutoksia. Ja ylipäätänsäkin se yksi suurimmista ongelmista, mitä tämän vuoden hutissa valitettavasti oli, niin oli myös se, että itse asiassa tämä koko NHL 17 hutti kokoonpanoiltaan pelaajien ominaisuuksilta, mitä tässä pelimuodossa on, niin tämä on kuin NHL 16 2.0, koska me ei saatu täysin päivitettyä kokoonpanotiedostoa tälle vuodelle. Me saatiin jotain ihan muuta. Se peruskokoonpano, mihin tämä koko NHL 17 hutti on perustettu, on itse asiassa vaan NHL 16 viimeisin nettikokoonpano, vähän muuteltuna. Se on vähän niinku siitä välistä. Millaisena asiat oli vähän ennen draftia? Sen huomaa siitä, että missä joukkueessa Alex Golikoski ja Teuvo Teräväinen oli vielä tässä betassa. Ja EA alkoi näiden pelaajien päälle päivittelemään sitä, mitä ne itse näki parhaimmaksi. Niillä oli aikaa muokata niitä pelaajia, miten ne tahto, sen näköisiksi, mitä niitä huvittikin. Eli kuten huomataan, niin Golikoskin siirto Dallasista Arizonaan oli 16. päivä kesäkuuta, mutta betassa se ei ollut vielä Arizonassa. Ja sitten toisaalta Teräväisen osalta se treidattiin Chicagosta Carolinaan. Mikäs päivä mahtoi olla kyseessä? 15. kesäkuuta, ja se on jo Karolainassa. Eli se oli 16. kesäkuuta, milloin tää betan kokoonpano oli lanseerattu. Ja milloin se beta tuli pelattavaksi? Sehän nyt ei ollut ihan 16. kesäkuuta, kuten muistan, että sehän oli heinäkuun loppupuolta, eikö se näin ollut? No, jos vielä jatketaan vähän aikaa näillä Reddit-meiningeillä, niin puheessa näistä Sakicista ja Versteegissä, eli sen joulukortista pääosin ja sitten Versteegin joulukortista silloin 3 kuukautta sitten. Ja sitten tässä tuli selitystä tässä, että kuitenkin, miten nämä 5 alakategoriaa on laskukaavoiltaan määritelty, niin on ollut debatin kohde. Ja tässä artikkelissa käydään läpi näitä eroavaisuuksia, että mikä sen Sakicin oikeat statsit pitäisi olla ja sitten Versteegillä myöskin. Ja sitten tässä oikein isolla otsikolla ihmeteltää, että mitäs tämä nyt oikein on, koska Sakicin joulukorttia pitäisi näyttää oikeasti tommoselta. Se tuohan on aivan hirvittävä. 83? Häh. Mutta jos katsotaan näitä virheitä, mitä täällä oikein esiintyy. 4-2 jälleen kerran, kun kyse ei ole vain peruskorteista Aikkeli ja Carlson, vaan myös legendoista.
niin kun klikataan tätä Sagittia tästä näin, niin kuten huomataan, täällä on painotettu kokonaisuus 89,01. Hutstatsien virhe -3. Ja se on kyllä aika paha. Tää, miksi tää virhe on näinkin suuri, niin johtuu siitä, että kun ne vähän päivitteli noita tiettyjä legendoja, niin kuin esimerkiksi näitä hulliveljeksiä sun muuta, koska hullillahan oli betassa siis vielä aivan brutaalit statsit, kuten on tullut todettua, niin ne vähän niinku unohti ton Sagittin. Et sen statsit ei ollut niin pahasti pielessä kuin tietyillä muilla. Ja ne vähän unohti sitten korjata sitä. Koska ne oikeasti korjali näitä kortteja vielä 3 päivää ennen kuin peli julkaistiin. Niin paha, huolimaton, siis se tilanne oli ylipäätään. Ja tässä nähdään yksi tämmönen aivan loistava kommentti eräältä, että kun peli tuli ulos, niin Kirk Mullerin korttihan oli ihan pielessä, kuten muistatte. Jos katsotaan Kirk Mullerin korttia suoraan Hutlaasasta, niin täällähän tää on korjattu 92, 95, 93, 95, 94, mitä se nyt on nykyään. Mutta muistaakseni se ei ole näin, jos mennään tänne toiselle sivustolle. Eipä se olekaan. Silloin kun peli tuli ulos, niin mulla eri statsit oli 92, 93, 93, 87, 88, elikkä huomattavasti erilaiset. Mutta kokonaisuus silti 94, koska no miksipä se ei sitten kai niin. Huhhuh. Niin tässä kun jatketaan tästä, niin että vaikuttaa siltä, että ne korjas sen, ja nyt me tiedetään, että se mitä siinä kortin edessä lukee, ja yksityiskohtaiset ominaisuudet, niin ei täsmää, välttämättä. Ja herra ihmettelee, että mitkä numerot ylipäätänsä, niin millä on väliä. Että pelaako pelaajat lähempänä niitten korttistatseja vai yksityiskohtaisia ominaisuuksia. Mukamas vaikea mitata sitä. Ja eiköhän se ihan täsmälleen tule just niiden yksityiskohtaisten ominaisuuksien kautta. Ja tässä tulee just niin kuin tää pitäisi mennäkin, että ne lukemat, mitä siinä kortin edessä lukee, niin eihän niillä ole mitään väliä. Ei niillä ole mitään merkitystä, ei niillä tee yhtään mitään. Niitä käytetään vaan se kokonaisuuden määrittelemiseen. Ja jatko, että oikeastaan kokonaisuus on hyödytön, jos se on laskettu näillä hyödyttömillä statseilla. Ja se todellinen kokonaisuus voi olla korkeampi tai matalampi. Kuinka vaikeeta on EA tehdä tämmöstä simppeliä matikkaa. Ja sitten täällä oli Pulut sulta -kommentti kanssa, mikä oli myöskin aivan loistava. Mä olin myös itse kommentoinut tähän jotain hölmöä, mutta tästä se sitten on, että Hutplaasan kaavat niin on ihan varmasti oikeat, mutta vaan niille, jotka oikeasti noudattaa niitä. Joillekin se toimii täydellisesti, joillekin se ei toimi ollenkaan, siis koska niitä on muokattu ihan täysin. Korttistatsit on täyttä bullshittia, joten mikä kaava ei edes voi toimia niiden kanssa. Ja Pulusun teoria oli ihan oikea tässä kohtaa, että HUT-pelaajat on niinku pistetty peliin tosi aikaisin kehitysvaiheessa ja perustuen siihen rosteriin, mitä niillä oli siihen aikaan. Elikkä just se, mikä silloin oli 15 tai 16 kesäkuuta. No ei se nyt ollut ihan 6 kuukautta ennen. ei sentään. Kyllä se näkee, että siinä oli vähintäänkin se viimeisin online-rosteri NHL 16 käytössä. Mutta se selittää sen eron, että miksi huttipelailla on aika erilaiset statsit suhteessa niihin, mitä NHL 17 oli perusrosterissa, online-versuksessa sun muualla. Ja samoilla pelailla. Ja tää ajatus nimenomaan siitä, että EA vaan länttäisi jotain numeroita siihen kortin eteen, mitä niitä huvittaa, niin se olisi niinku ekalta mietinnältä liian tyhmä jopa EA:n tapauksessa, mutta tässä vaiheessa, kun kokemusta on ja näitä on nähty, näitä vastaavia tilanteita, niin eihän siinä ole mitään muuta järkeä kuin näin se vaan on mentävä. Ei mikään rosteri viime vuonna selittäisi näitä, mitä tänä vuonna on oikein täällä meillä tämän vuoden hutissa saatu. Miettikää sitä turhan työn määrää. Kaikki olisi voitu kuitata parilla kaavalla, mutta ei. EA:n live-tiimi meni oikeasti muokkaamaan 100 pelaajilla manuaalisesti, että ne sais jotain järkeä mukavassa tähän pelimuotoon, mikä oli alunperinkin aivan alkeellisella tasolla kokonaisuuksien järjestelmällisyyden suhteen. Ja sitten tässä toisessa viestissä Sagitt ja Verstigin lisäksi otti myös käsittelyyn tämän aikkelin, mikä oli myös löydetty tällä Hutplaasan hakukoneesta myöskin. Joten
se otti vähän tarkemman otteen siitä ja kyllä numerot oikeastaan oli jotain ihan muuta kuin pitäisi. Ja herra teki hullut testit, en tiedä millä ihme datalla se nää väänsi, mutta se teki about aika samanlaiset testit kuin mitä tällä Hutblasons virheellä saa oikein aikaiseksi. Se vertasi kaikkia sen aikaisia 88 plus kokonaisuuksisia pelaajia, eli jälleen niitä hyviä vaan. Eipä niitä hopea- ja pronssipelaajia sitten taaskaan katsottu tässä, mutta kuitenkin, niin mitkä suhteessa näihin Hutblasan käytetyille statseille, mitkä niinku on niitä Hutblasan statseja aivan niin. Ei ne nyt on näköjään muuta sitten hänelle, mutta vertas niitä tähän ja mitä tuloksia se sai ulos siitä, että mitkä Hut-kortit on parempia kuin mitä se kortti sanoo ja päinvastoin. Ja niitä, joiden kokonaisuus oli yhden pykälän parempi, Hut-kokonaisuus oli 12 kappaletta ja niiden kokonaisuus oli yhden tai kaksi pykälää huonompi, oli 174. Toi on aivan älytöntä. Ja mitä se sitten oikein löysi täältä? Uudet kokonaisuudet parempi kuin korttikokonaisuus. Kaikki Weberin kortit, mitkä selvitettiin jo aikaisemmin. Kaikki Voracekin kortit. Jaa. Voracekin peruskortilla on plus 0,9. Painottu kokonaisuus 87,95. Ja plussaa plus 2 taklaamiseen ja puolustukseen. Ja sitten mainittu Verstiikki, Totvi Davis, mä uskon, että sillä on kyllä ihan legit statsit. Ja Totvi Stastny, mä oon tätä Stastnyä huomannut yllättävän paljon käytettävänkin jopa. Jos mennään ihan tähän 90, 01472, eli kyllä sen statsit näyttää paremmalta kuin mitä ne pitäisi olla, ja kyllä tästä näkee 1,3 plussaa hutstatsien virheeseen. Niin no, tyypit käyttää sitä niiden aloitusten takia varmaan aika paljon. Näinhän se mennö. Tää on kyllä niin hauskaa, kun tässä käydään näitä uusia löydöksiä läpi jostain Artemi Panarinistakin esimerkiksi. Seriously, look at that again. Älytöntä, kun jotkut löysivät totuuden ensimmäistä kertaa. Katsotaan vaikka tätä Panarinin totyäkin, niin onhan täälläkin miinus 1,8. Painottu kokonaisuus 95,2, kun kortissa näyttää 97. Ja sitten täällä oli mainittu myös Carson, McDavid, Klingberg ja Doughty. Kyllä tää on hauskaa luettavaa. Kaikki on fucked up käytännössä. Ja tässä nimenomaan on käsitelty nyt näitä legendoja. Bossy, Roenick, Borg, Lidström, Bure. Ja ne erot niin johtuu ylipäätänsä niinku siitä, että ne on aina ollut niinku lähtöpisteestä asti nämä kortit samanlaisia. Ne on luotu tämmöiseksi, niin tämä alakategorioiden statsit on niinku ollut samoja jo viime vuonna, jo NHL 16, siksi niitä ei ole muutettu. Mutta niitä ominaisuuksia on kyllä muutettu niiden sisällä. Ja tässä tuli jälleen hyvät selitykset siinä, että mitään arvauksia, miksi, ja vielä se tästä nostaa esille, että ajattelee, että Hutblasan kaavat eivät olisi täydellisiä, mutta jokainen kerta, kun se ajatteli, että se löysi jonkun statsin, joka voisi selittää nämä isot eroavaisuudet, niin sitten löytyy joku toinen esimerkki, milloin niin ei käynytkään. Ja näin se menee. Ei voi olla mitään yleispätevää kaavaa, jos se, mihin nämä ominaisuudet tässä kortin edessä on perustettu, niin jos niillä ei ole ollut mitään kaavaa, vaan pelkkää mielivaltaista roiskimista. Roiskitaan tauluun niitä numeroita, mitä on huvittanut. Ne live-tiimin työntekijät tuskin edes tietää näitä laskukaavoja näille oikeille alakategorioiden arvoille. Ne vaan oli niissä alun perin, kun peli julkaistiin. Mutta ne voi vaan klikata siitä, kirjoittaa uuden luvun tauluun ja painaa Enter. Ja sitten se siihen jää. Ihan sama, mitä siellä kortin takana oikein sijaitseekaan. Sitten mä olin myös itse kommentoinut tänne, että tähän kun joku oli selittänyt siitä, että joku ajatteli tehdä videon asiasta, että hänestä tuntuu siltä, että hyökkäystietoisuus, puolustustietoisuus, paineistokyky vaikuttaa alakategorioihin enemmän kuin luulemme. Se voisi olla jopa niin, että ne ovat mukana jokaisessa alakategoriassa jossain muodossa. Kirjoittaja vastaa siihen, että been trying to hammer it out for 2 years. Kun itse tulen perustelemaan tässä sitä, että se on kaikki vaan EA, joka vaan kirjoittelee mitä huvittaa niihin kortteihin, niin tulee kysymys, että miksi se ei olisi näin? Miksi EA
pistäisi enemmän työtä siihen, että ne manuaalisesti muokkaisi noita pelaajia. Ja siihen mä vastaan, että mä sanoisin, että ylikirjoittamalla ihan mitä ne itse huvittaa, niin ne itse asiassa pistää vähemmän työtä siihen peliin verrattuna siihen, mitä niiden pitäisi tehdä. Eli kehittää kokonaan uusi kokonaisuussysteemi. Ja sitten tässä oli, että pitäisi tehdä Multitude 79 kokonaisuuskorteista, kun ne teki niitä niin älyttömästi ihan huvikseen. Ja Pulusulta tulee taas lisää kommenttia täältä, mikä on oikeastaan aika identtinen suhteessa siihen edelliseenkin. On hämmentynyt siitä, että miksi se ajattelee, että Utplasan kaavat ei olisi oikeita. Ja tässä jatkuu, että olen täysin tietoinen siitä, että siellä on jotain ylikirjoittamista, jotka on tehty ilman mitään perusteluita, mutta EA ei olisi manuaalisesti korjannut 70% kultapelaajista. Mutta tosiasiassa, kun puhutaan vaan kultapelaajista, niin eihän niitä ole kuin muutamia satoja. Ja jos mietitään, että toi HUTin alkuperäinen kokoonpano on lanseerattu silloin 16. kesäkuuta, ja beta tuli ulos vasta joskus heinäkuun loppupuolella, niin mitäköhän ihmettä se live-tiimi oikein tehnyt siinä reilun kuukauden ajan? Ja kuinka monta jäsentä siinä live-tiimissä on? Jos joku tekee hommia, niin ei siinä oikeesti mennyt kuin pari päivää, kun ne muokkas ne kaikki kultapelaajat, mitä ne halus muokata. Siihen uskoo, missä me nähdään ne nyt. Ja tää on kyllä hyvä, että we're going to have to agree to disagree then. Kammaler ja Krejcin laukominen molemmat 88:ssa ei voi tavoittaa millään ihme kaavalla. Katotaas. Kammalerilla on 87, 98, 88, eli se on täsmälleen 88 silloin, koska lämärit vaikuttaa yhtä paljon. Ja Krejcin peruskortilla on myös 88 laukominen, mutta täältä huomataan, että sehän on 85 tasan oikeesti, mutta kortissa se on silti 88. Oho. Ja Pulsu osoittaa myös tässä argumentaation vajaavaisuutta. What are these hints you talk about? Mutta joo, se oli oikeastaan siinä. Eipä mulla oikeastaan enempää asiaa tältä erää. Mun piti siitä sanoa, että täällä joukkuerakentajassa Hootplasassa siis on myös nämä uudet statsit, miten nämä on määritelty, hyökkäys, puolustus, maalivahdit. Ne on samat ne laskukaavat, eli siihen käytetään luistelulaukominen kädet tähän hyökkäykseen, niitten keskiarvoa ja puolustukseen taklaamisen ja puolustuksen keskiarvoa, mitä siis se HUT-kortti näyttää, eli se nyt on semmoista, mutta se on vähän autenttisempaa näyttää se siten. Ja sitten maalivahdelle myös alakategorioiden keskiarvosta. Mutta näissä ei ole hajautuskerrointa, mikä niissä on. Toi on vaan pelkkä keskiarvo, mikä mahdollistaa sen, että se ei näy siinä 99 aina sitä kautta. Eli jos otetaan täältä mikä tahansa tosi kova tiimi, niin tämmönen tiimi olisi kyllä aika varmasti lähentelemässä jotain 99, mutta kun otetaan se selkeä keskiarvo, niin se näyttäisi tämmöseltä, eli täällä se Baconinkaan tiimi nyt ei saisi ihan mitään 99 lukemia kuitenkaan. Muistutan siis, erot, ne voi olla aika isoja. Niiden arvioimiseen kannattaa käyttää tämmösiä apuvälineitä, kuten hakukoneita. Painotettu kokonaisuus heroilla, se on yllättävän vähällä se 94, mitä ne niissä korteissa näyttää. Täällä nämä neljä, joilla se onkin se vaan se 92. Menukokonaisuuden suhteen se on näillä kuudella 99, mutta Daneikolla ja Klessalla vaan 95 suhteessa. Jotenka, no se oli siinä. Enempää statsivideoita ei enää NHL 17 osalta tule. Tää oli oikeastaan semmonen yleiskatsaus, minkä mä nyt tässä halusin tehdä.